13. päivä kesäkuuta 23. Olemme Seinäjoella Lauri Hantulan luona. Tässä on Vis Ohra, joka on hyvin lähtenyt kasvuun. Ja tulevan sadon kannalta tämä alkuun lähtö on tärkeää, että kasvi lähtee hyvin liikkeelle ja tekee tästä sitä satopotentiaalia. Lauri, miten tässä on toi? Teillä on muokkaustekniikka. No, muokkaus aloitetaan jo syksyllä, eli lautasmuokkarilla oliot koetaan saada maatumaan jo ja sitten että se jäisi niin kuin tavallaan tummalle pinnalle, että jäisi niitä olokin kasoja, ettei se mahdollinen talviaikainen routa sitten säilyisi niiden alla, että saataisiin niin kuin mahdollisimman tasainen alusta, mistä lähtee sitten kevättöihin. Ja tässä karjanlantaahan me käytämme sillä lailla, että 5 vuoden kierrolla mennään koko pinta-ala miettiin aina sen osalta. Ja se on ajatuksena ja meillä on talviaikaista kasvipeitteisyyttä aika runsaasti, kun nämä maat sen kärsii. Ja siinä niin kuin halutaan sitten käyttää se potentiaali hyväksi, mikä syntyy siitä, kun se maa lämpiää. Elikkä yleensä se menee sillä lailla, että lanta tai sianlietä levitään sinne, mihinkä ne kulloinkin on menossa. Ja sitten kyntö päälle, että me ei ole kynnöstä luopunut näille maille. Se kyntö on tuiki tarpeellinen, että se vesitila säilyisi, koska se on tosiaan ihan perinteinen kyntö, sellainen noin 15 senttiä on se kyntö syvyys keväällä, että me ei sitä hukkaa sitä kosteutta syvempää, se on ajatus siinä. Ja sitten sillä tavalla kyntös pyritään suorittamaan, että päästään yhdellä muokkauksella mahdollisesti. Ja että siinä tavallaan että turhia ajokertoja jäisi pois sieltä. Teillä on pakkeri tälle keväälle tullut, että vakamuksia siitä on? Joo, pakkeri tuli viime syksynä, asenneltiin ja pikkasen ehdittiin kokeilla. Ajatuksena se, että kun keväkyntöä on paljon, niin olisi sitten mahdollisuus, että se kosteus säilyisi paremmin sen pakkerin jäljiltä. Ja toi pakkerimalli on sitten vähän erilainen, että se ei ole sen tavallaan varren päässä siellä, että se menee edellistä jälkeä, vaan tämä tulee samaa jälkeä perässä. Että se on niin kuin nyt sitten niillä kokemuksilla, mikä keväällä tuli, niin siellä muun muassa polttoainetalous pareni huomattavan paljon. Ja sitten se antoi sille muokkausmiehelle vähän pelivaraa, että välttämättä kaikkia ei tarvii ihan muokatakaan, että voidaan sen päälle, jos on hyvät olosuhteet, niin voidaan päälle suoraan kylvää pakkerin jälkeen. Se on niin kuin sellainen merkittävä työsäästö, että niin kuin kustannuksien säästö asia. Joo, tämä pienen kasvin kannalta on tärkeää, että sitä kevätkosteutta säilyy maassa. Ja se, että tietysti kylvätekniikalla, että se menee sinne oikeaan paikkaan. Mutta kosteus on tärkeä asia. Joo, sitten toi lannoitus. Karjanlantaa tosiaan menee. Sitten menee kylven yhteydessä säkkitavaraa tai siilotavaraa teiltä. Ja se menee 2 eri putkeen myöten. Joo, se tämä perinteinen sijoituslannoitus, että mennään 2 putkeen, niin sitä on tässä nyt 2 vuotta sitten ensimmäisen kerran kokeiltiin toisenlaisella versiolla, toisenlaisella koneella, joka meni samaan. Kyllä siinä satoeroa syntyi. Siinä niin kuin selkeät merkit on ainakin alkuun lähdössään tosi suuri ero. Niin päivä keväällä, viikko syksyllä vai miten se nyt meni, niin kyllä noilla kokemuksilla sen aika nopeasti allekirjoittaa sen tilanteen. Joo, se sijoituslainotus, se menee tänne sivulle, niin kasvi houkuttelee kasvia tekemään juuria tänne sivulle. Ja koko ajan se on meillä tavoitteena se, että kasvi tekee niitä juuria sinne. Se kaikki tarvitsee sitä loppukesän varten. Sitten on tämä orraslannoitus. Tällähän se on jo tehty. Ja siitä on myös hyviä kokemuksia. Joo, todella hyviä kokemuksia. 10 vuotta sitten se tuli suurin piirtein ohjelmaan. Ja sitä on sitten siinä muokattu aina tilanteen mukaan. Eli periaatteessa toiselta kasvulehdeltä alkaen se on mahdollisuus ajaa sinne. Ja sillä koitetaan saavuttaa sitä, että se kasvi pikkasen tekisi niitä versoja enemmän kuin se saa pikkasen pienen piristysruiskeen sitä lannoitteista. Joo, versoja. Niin, ja tuossa Artolla onkin, niin versoja on syntynyt,
syntynyt tuota, ja sitten me on sitä vähän muokattu, että siemenmäärä on pikkusen pudotettu. Jaetaan nykyään 2 kertaa se oraslannoitus viikon välillä sitten, niin se on se ajatus. Joo. Siinä. Ja siitä se jatkuu vielä lannoitus, kasvin ravitseminen. Kasvi tarvitsee fosforia ja näillä mailla on hyvän kalkituksen takia niin pH korkea, niin mangaanin puute ja mangaanin pitää laittaa lisäksi. Eli tähän alkukehitykseen juurten kasvamisen kehittymisen helpottamiseksi, osuttamiseksi siihen lannutus, kylmämuokkaus, sitten tämä on peitetty vibransella, joka paitsi torjuu tauteja, myös sitten innostaa kasvia tekemään näitä juuria. Ja mordusevo on nyt itse aika vetää mordusevo tänne viimeistään nyt tälle pellolle. Ja sillä sitten saadaan tasoittua tätä kasvusta, että ne versot, jotka tekee tähkää, niin kehittyy samassa taarissa. Eli monella pienellä tai isolla tekijällä niin ohjataan sitä kasvia tässä alkuvaiheessa tekemään juuristoa ja sivuversoja. Kasvi on terve, mutta tautiainetta käytät kanssa sitten tässä alkuvaiheesta lähtien myös. No joo, kyllä se on, kun kuuluu siihen tavallaan vakiotilanteeseen, että halutaan se kasvun kasvi turvata alusta lähtien, että jos sitten tautimerkkejä alkaa ilmaantua, niin ollaan pikkasen myöhässä sitä, että se on sitä ennakoivaa toimenpidettä ja pienillä annoksilla pystytään sitä asiaa hoitamaan, että se on ajatus siinä. Ja tarpeen mukaista torjuntaa tehdään, mutta tämä on, ei se tarvitse sinne hetkellä olla se tarve, vaan se on myös kokemuksen kautta viljelykiertoon. Ja se tuota osakin kertoo sitä, miten tarpeet on, niin se on tarpeen mukaista torjuntaa. Kyllä, ehdottomasti näin. Se on niin se juttu. Ja sen takia on saatu niin tavallaan pienillä ainemäärillä, tavallaan kokonaisainemäärät ei ole kasvanut, mutta nyt on vähän jaettu, niin on saatu niin järkeväksi se, että kulut ei kasva, mutta saadaan se kasvu turvattua joka käänteessä periaatteessa. Ja sitten toinen juttu, jos tulee, että keli muuttuu yhtäkkiä, että tavallaan tuleekin otolliset olosuhteet ja eikä turvallisuuskeliä, niin ollaan ihan hukassa. Ja sitten siitä menetään otolliset, jos ei sitä huolehtisi. Tälle kaudelle teillä on myös uusi ruisku. Itse kulkeva 36 metriä työleveys. Voitko Lauri kertoa, että miten päädytte tällaiseen ratkaisuun? No ajatus oli tavallaan asiaa kehittää, kun tuntuu, että nuo ruiskutussäät alkaa olla kortilla, niin sitä tehoa tarvittiin lisää ja sitten haluttiin työleveyttä lisää ja samalla sitten mietittiin sitä, että kun se raktori on kuitenkin siinä koko kesän kiinni se ruisku edessä, että josko siinä voisi muuta asiaa sitten miettiä. Ja me tehtiin sitten semmoinen päätös pitkän harkinnan tuloksena ja laskutoimituksien, että tehtiin niin kuin periaatteessa tulevaisuuteen liittyvä investointi. Noin 10 vuotta me tällä laskettiin käyttöaikaa tällä tilalla ja se oli niin kuin periaatteessa oli kustannustehokkain ratkaisu ja sitten vielä tuo se työn mielekkyyttä, että saadaan ne ajallansa tehtyä ja sitä kautta sitä 100% ylläpidettyä, että se ehkä oli niin kuin se suurin juttu. Ja sitten saadaan tavallaan tästä ruiskutustekniikasta kaikki viimeinen tietotaito ja mahdollisuudet irti, että se oli se yksi painava asia siellä hankintapäätöksen takana. Ja ajatuksena, että tulisi työt tehtyä ajallaan, niin se varmaan se paras ratkaisu.